Tere! Kesäloma eka päivä. Ja sehän alkaa marjapoiminnalla ja sadokorjuu. Aikahan on parasta loma-aikaa ja mustikkaa ei kerennyt perheessä. Muut keräs mustikat ja nyt on sitten aika keräillä viinimarjoja ennen kuin lähdetään tonne reissuun. Tänään on vielä pakkaamista. Edessä eilen kasattiin Savotta reppu, siitä varmaan laitan jotain videopätkää, että Savotta 40 litra kantamus saatiin reissu kuntoon ja kerralla hankkii hyviä varusteita, niin niitä on sitten loppuelämäksensä. Ja tänään haetaan prätkä. Se on koeajossa itse asiassa tuolla Jämsässä se pyörä tänään ja tarkoitus on sitten saada pyörä illalla vielä itselle. Katsotaan tarviiko pestä tai jotain vielä siihen ja ajokamppeja ja muuta valmisteltavaa, mutta laitellaan muuta kamppeet mukaan ja syksy on sadokorjuaikaa ja omavaraisuutta yritetään opetella. Se on yksi osa juttu tätä mun tulevaisuutta. Sitä on aina arvostanut ja kaikille maataloja pyörittävälle, karjaa tai viljajuttuja pyörittäville, niin hatun nosto ja sitten myös sitä kautta omavaraiseksi ajattelen on metsästyksen ja kalastuksen ja tämän tyyppisetkin asiat. Ja katsotaanpas tähän loppuun se, minkälainen tuli Savotta-repusta. Nyt ollaan lähdössä, tai siis ei olla lähdössä, vaan menossa hakemaan sitä pyörää, millä pitäisi huomenna lähteä reissuun. Huomenna reissu. KTM 1290 Super Adventure R on saatu nyt tälle reissulle koeajoon ja reissu pyöräksi motopalvelusta. Ja tää pyörä oli eilen Jämsässä Adventure-pyöriä koeajoissa. Ja hieman on pölyinen ja likainen, niin menisin vähän huuhtasta pyörää ja takalaukku ja sitten tuo tankkilaukku on vielä laitettava ja sitten mulla on rinkka, niin katsotaan miten ne siihen vääntäytyy paikalle, mutta katsotaan tuleeko sitä puhasta. Pesuvinkki. Änkkäri suojaksi. Ja kannattaa sitä pesussa käyttää ehkä vähän jotain pesuainetta, niin tää on aika hyvä.
Itse suosin aina noissa kisahommissakin sitä, että kuivaillaan pyörä pesun jälkeen paineilmalla hallintalaitteita ja noita sähkö kautta vaieri ja kaasu ja tupit kuivaksi, ja miksei tietysti koko pyörääkin voi käydä paineilmalla läpi, niin sitten sen jälkeen on mukavampi käydä vähän pyyhkimään ja sitten tarkastelemaan samalla, että onko jotain löysiä ruuveja ja muttereita, niin käy vähän nyt läpi, vaikka uusi pyörä, mutta onhan se varmaan kaikki tiukassa, mutta onhan se hyvä tsekata vähän. Ja se pitää sanoa kyllä, että uudessa näissä pyörissä, kun mulla ei hirveästi ole kokemusta kun noista kilpapyöristä tuolta offroadin puolelta, niin kyllähän tää on hienoa, kun pystyy katsomaan kaikki rengaspaineet ja kaikki tuolta mittariston kautta ihan vaikka ajaessakin, niin en nyt ehkä suosittele ajaessa, niin katsotaanpas pikkasen mittaristo. Valintalaitteet on helposti tässä esillä. Otettiin toi. Ja nyt se näyttää, että siellä on sivutuki, niin ei saa käynnistää, mutta ei me ole käynnistämässäkään. Mennään valikosta. Valikosta Bike Info. Sieltä näkyy rengaspaineet. Edessä 2,4, takana 2,9. Nesteiden lämpötila. Mitä paljon ajetaan tankilla. Pitää käydä tankilla ennen kuin lähtee liikkeelle. Ja sitten öljyn lämpötila. Mennään takaisinpäin. Tää on ihan tietokoneesta ja muista tuttuja painikkeita. Mennään trippiin. Itse asiassa Trip 1 resetti. Noin, nyt on Trippi 1 resetoitu. Mennään takaisinpäin. Ja ootahan nyt. Mennäänpä takaisin siihen Bike Info. Se ei käynnissä annakaan noita kaikkea tietoa. Sitten mä tulin eilen hiekkateitä pitkin, niin tuo offroad-säätö on hyvä, silloin lähtee luistojasta takanta pois. Sitä suosin itse kyllä ja suosittelen muillekin, se on mukavampi sitten, että se vähän sutii tai sitten pystyy kääntämään ja jarruttaa tehokkaammin omasta mielestäni. Ja sitten siellä on rälly, en ole vielä testannut. Ja sitten striitti ja sportti. Sporttiakaan en ole kokeillut. Vesikeliäkään en ole kokeillut, mutta mä lähdetään streetillä tänään liikkeessä, kun lähdetään asfalttiteillä ja valitaan se. Ja sitten se on valittu. Ja sitten itse asiassa nyt jos katsotaan vielä sitä APS modea, niin nyt siellä on roadi streetti, niin siellä on vihreänä molemmat APS. Nyt jos laitetaan tuolta tuo offroad close throttle, no nyt se on valittu, eli piti kaasua käyttää. Minkäs takia offroad, eli noin, se valittikin tästä. Nyt näkyy punaisena tuo offroadissa tuo APSI mode, mutta sitten jos täältä mennään nyt laittaa tuo streettiin, niin mun mielestä se pitäisi valittua. Ei valittu, mutta kyllä noin, laitetaan vihreäksi. Mukavampia ja asfalttitiellä APSilla. Ja sitten custom settingsia. En ole perus niihin. Siellä on erilaisia säätömahdollisuuksia ja noihin pikavalintanäppäimiin ja sellainen. On nää hienoja laitteita. Kyllähän se täytyy sanoa, että aika linjakas seikkailupyörä. Ei kyllä mun silmää kovin huono ole. Ja tosissaan joudutaan pysymään Suomen puolella. Koe on kilvet. Kyseessä KTM Adventure, mutta samalla maailmanmestari. Ensimmäinen kesälomareissu moottoripyörällä ja muutakin. Ei ole vuosia pietty kesälomaa. Kaikki on mennyt kisahommissa. Niin Kiitos teille. Huomasin tuossa pyörääpestässä tai sitä ennen aamulla kun käveli tässä, että piti ajaa nurmikot ennen lähtöä, kun aina tietysti kun lähtee reissuun, niin kaikenlaista, niin
naapuri on pistänyt puupötkölle. Ja sitten kun mä vähän aikaa kattelin täällä puutarhassa, niin tää on jäänyt vähän rempalle, kun ollut tulla mökille niin paljon, kun se on niin kuin ykköspaikka meikäläiselle. Mutta täällä on toinen. Niin koirahan pääsee tuolta. Sehän saakeli pujahtaa tuolta, niin vaimo saa juosta sen perässä. Niin se on päksähtänyt jostain puolesta välistä poikki, mutta en tiedä mistä asti. Jostainhan se on tuohon nyt kähtänyt. Pervo. Mikä puu on poikki? Tää lähimmäinen. Eikä. Mistä se asti se on lentänyt? Käy vähän katsomassa. Naapuri saakeli. Vai onko se majavas? No ei se majavas. Mistä asti se on lentänyt? Tää onkin mielenkiintoinen. Ei oo tästä. Eikö siitä on lähtenyt haaratusta? Noniin. Siitähän se on kimmonnut ja siihen ja tehnyt koiran mentävä aukko. Vai miehen mentävä aukko. No otetaanhan puu pois ennen kuin pääsee reissuun, mutta vaimolle taitaa jää kyllä tuo nurmikon leikku. Eihän minä kerkiä millään. On muuten hyvä vanha stiili, kun ja sitten kun entinen mekaanikko pitää nämä laitteet aina kunnossa, niin sille kun vie, niin kyllä tikittää. Lämminhän siinä aina tulee. Aitaa suurin piirtein nyt väliaikaisesti olkoon siinä ja kestää se sen verran, ettei tuollainen kottonen mene siinä. Puut on ihan eri mittaisina, eri pätkinä naapurilla siinä valmiina, joko noutaa, sanomista tulee kuitenkin, niin nää se mitä sinne on viskuttu takaisin sieltä mistä ne on tullutkin. Eikö seuraava kimppu. Viho viime. On aika raakaa tää pakkaaminen ja sivulaukkuja kun ei saanut pyörää. Ja sit tarvii kuitenkin tekee mieli lähteä vähän köpöttelee luontoon, niin siinä on Savota 40 litran kantamus varusteltuna kyyvissä ja onneksi on sen verran laiha poika, että tuohon väliin ihan hyvin mahtuu ja tankkilaukussa on elektroniikka ja kännykkäjuttuja ja otetaan Amerikan AFT-kypärä mukaan reissuun ja sadesuojat löytyy Savottaan sekä sitten tankkilaukkuun ja kuskille täältä myös sadeasu tarvittaessa. Niin tällainen kantamus.
Siinä se KTM jykevästi seisoo paikallaan. Saatiin neuvoja tuosta VR henkilökunnalta. Tosi helppo oli laittaa pyörä kiinni ja tällaisessa Adventuressa tietysti löytyy kiinnityspisteitäkin paljon ja tarkoitus on jättää se niin sanotusti 4 puolilta sidottuna, että se ei pääse kaatumaan eikä eteen ja taaksepäin menemään. Ja helppo oli saada paikalle ja mukava kun apuakin saa tarvittaessa. Kävellään tästä putkesta nyt 500 metriä tuonne asemalle ja sinne kannatti jättää kaikki prätkä, ylimääräiset kamat, kypärät, ajovarusteet. Meikäläinkin tässä Robin Hoodina vetää menemään tuonne asemalle piikin trikoissa, mutta ei se mitään. Aika mielenkiintoinen kokemus oli ja navigaattori löytyy aika helposti, mutta olisi saattanut mennä noiden rakennustyömaiden niin takia vähän ohi muuten, mutta nyt lähdetään kävelemään tuonne Pasilan asemalle ja odotellaan milloin päästään junaan. Sitten lähdettiin. Tällainen kabiini se junassa. Let's go!